koska Suomihan on niin kuin kiistatta nyt kriisissä. Ja mä sanoisin, että meidän kriisin juurisyy ei suinkaan ole, että meillä olisi huono pääministeri tai että meillä on vaikea hallituskoalitio, vaan se, että meillä on aikansa elänyt vanhanaikainen johtamisjärjestelmä, jolla ei kukaan voi saada aikaan tuloksia. Se on yksi hailee, sanon, kuka siinä pääministerin paikalla istuu ja mikä on hallituskoalitio. Sillä koneella ei saa kukaan mitään aikaa. Sen takia nyt tässä on tehnyt töitä kesän aikana ja oikeastaan koko talven ja kevään mun kirjoittajakumppanini professori Yves Dossin kanssa tuolta INSEADissa, jonka kanssa me aikanaan kirjoitettiin tämä Past Strategy-kirja. Ja ollaan sitä niin kuin ajattelua pyritty sitten tuomaan tähän niin kuin ikään kuin maiden johtamisen kontekstiin. Ja ollaan tutkittu sitten tässä 5 vuoden aikana itse asiassa niin kuin 5 maata, josta nyt sitten tässä meidän raportissa, joka niin kuin todettiin tuossa 5.9. julkistetaan, niin 100-sivuinen raportti, niin siinä nostetaan nyt erityisesti Ruotsi ja Skotlanti esiin. Ruotsi niin kuin kuvataan sitä sen valtionhallinnon niin kuin ikään kuin governance-mallin niin kuin profiilia ja ydin käytäntöjä, ja sitten Skotlanti on tämmöisenä muutoskeissinä, että miten siellä 10 vuodessa tämä niin kuin valtionhallinnon niin kuin konsernin johtaminen pantiin niin kuin paikalleen. Ja mä toivon nyt sitten kovasti, että kun tämä raportti tulee ulos, niin sillä sitten se herättää keskustelua, koska mä sanoin, että jos ei me tässä nyt seuraava hallitus tee merkittäviä muutoksia, josta osa saattaa olla ihan perustuslakikytkentäisiä, niin ei tästä mitään tule. Kyllä tästä täytyy niin kuin tähän johtamisjärjestelmään nyt niin kuin vakavasti niin kuin puuttua. Ja toivottavasti siitä nyt sitten käynnistyy sellainen keskustelu, joka sitten johtaa tuloksiin. Ja minulla on tarkoitus nyt seuraavaksi sitten niin kuin tämän meidän raportin tämmöisiä päähighlightteja nyt sitten kertoo. Mä en sen takia nyt tätä materiaalia tässä halua jakaa, koska niin kuin sanottu, niin tämä uutta raporttia ei ole vielä tullut ulos, mutta te olette tässä tämmöisenä testiyleisönä, niin mä sitten näitä ajatuksia tuon esiin. Mutta lähdetään nyt tästä problematiikasta liikkeelle, että kyllä me ollaan tässä tämmöisten ihan ainutlaatuisten uusien ongelmien äärellä. Jos niistä joitakin nyt tässä listaa, niin tietysti tämä keskinäisriippuvaisuus maailmassa, kaiken kaikkiaan tämä volatiliteetti, kompleksisuus ja ennakoimattomuus koko ajan vaan kiihtyy, vaikeutuu, hankaloituu. Sen lisäksi me ollaan niin kuin osittain näistäkin asioista johtuen, mutta omasta käyttäytymisestämme ennen kaikkea, niin ollaan luotu ihan uudenlaisia ja entistä vakavampia, suorastaan vaarallisia haasteita ja ongelmia, joista nyt mainittakoon tuossa tämä ilmastonmuutos ja miksei nyt näitä erilaisia kyberhyökkäyksiä ja muita, niin kuin tässä vain nostan muutamia esiin, mutta näitähän on yllin kyllin. Kaikillahan näille on kuitenkin se niin kuin haaste, että nämä on tämmöisiä niin kuin erittäin kompleksisia, keskinäisriippuvaisia niin kuin ongelmia, joita ei niin kuin tämmöinen perinteinen niin kuin hierarkinen organisaatio kykene taklaamaan. Ja sitten kun otetaan vielä nämä meidän omat lokaalit ongelmat Suomessa, tämä ikääntyminen ja teollisuuden uudistaminen, jotka edellyttää tämmöistä niin kuin strategista pitemmän tähtäimen niin kuin kehittämistä. Ne ei ole asioita, jotka niin kuin yhden hallituskauden aikana vaan fiksataan, vaan silloin puhutaan niin kuin usein niin kuin kymmenienkin vuosien niin kuin uudistusprosesseista, niin nämä ei ole kovin helppoja niin kuin tämmöiselle nykyaikaiselle valtiolle taklata. Ja sitten kun vielä sokerina pohjalla, niin tietysti niin kuin kansalaisten odotukset tai hyvinvointiyhteiskunnan otetaan niin kuin annettuna ja ollaan suurin osa ikään kuin tarpeitamme sinne ulkoistettu ja pidetään siitä huoli, että valtion pitää hoitaa kaikki, mutta sitten haluttaisiin vielä vähän yksilöllisempiä palveluja. Siitä sitten tulee vaan niin kuin lisäpainetta ja kustannuksia tähän systeemiin. Niin kaikkiaan se ydinongelma on siis se, että tämä meidän nykyinen, mä sanoisin sen teollisen aikakauden niin kuin
governance-malli, hallinnointimalli, johtamismalli ei kykene näiden niin kuin meidän nykyhaasteiden kanssa niin kuin, taklaamaan niitä, koska se on alun perin kehitetty ihan toisenlaiseen ympäristöön. Et nimenomaan tämmöiseen paljon niin kuin more orderly, säännönmukaisempaan, ennakoidempaan ja huomattavasti vähemmän niin keskinäisriippuvaiseen niin kuin maailmaan. Tässähän me nyt tänä päivänä ollaan, että tämä ei kerta kaikkiaan taivu tämä meidän niin kuin toimintatapa. Se ei ole seurannut niin kuin mukana meidän niin kuin ympäristön kehitystä ja ihmisten odotuksia. Ja siihen kun sitten pannaan tämmöisen niin kuin demokraattisen valtion niin kuin elementtejä vielä päälle, niin tämä ongelma vaan niin kuin vaikeutuu. Eli nämä 4 vuoden niin kuin, vaalikaudet, niin näähän niin kuin johtaa hyvin usein tämmöisiin lyhytnäköisiin, odotettavissa oleviin ja usein hirveän niin kuin jäykkiin, inkrementaaliseen niin kuin politiikan kehittämiseen. Ei uskalleta ottaa riskejä ja vanhassa vara parempi ja tukeudutaan niin vanhoihin tuttuihin toimintatapoihin. Ja sitten kun meidän tyyppisissä maissa, kun on vielä näitä koalitiohallituksia, niin sehän niin kuin lähtökohtaisesti johtaa tämmöisen konsensuslähtöiseen niin kuin approachiin, joka niin kuin tietyllä tavalla aina niin kuin kääntää sen asian tähän niin kuin tavallaan keskelle ja tavallaan semmoisen inkrementaaliseen pienen muutoksen politiikkaa. Ja niin kuin me hyvin tiedetään tuossa nollasumma budjettimaailmassa, niin kaikki pitää kiinni resursseistaan, jolloin tavallaan niin kuin resurssien yhteiskäyttö ja resurssien joustava allokointi paikasta toiseen, niin se on käytännössä ihan mahdotonta meidän nykyjärjestelmässä.